yritin kuumeisesti keksiä, kenelle sanani, lanttini, pyrstötähteni, kolikkoni, toiveeni, rukoukseni osoittaisin. Minulle tuli pakottava tarve huutaa apua. En tiedä, millä korjaisin tämän maailman. Kaikki on liian isoa ja pahasti. Millä oikeudella minä olen? Olen hyvin yksinkertainen. Minulla ei ole sanoja, ymmärrystä, tietoa, kokemukset pelkkiä etuoikeutettujen kokemuksia. Se ei ole minun vikani, mutta mikä on?